Tervetuloa Politiikan avokonttoriin. Tämä on suora verkko-tv-lähetys eduskunnan valtiosalista. Ja vieraana on tänään hyvin vihainen mies, tai ainakin mies, kansanedustaja, puolustusvaliokunnan jäsen ja reservin pioneeri yliluutnantti Markus Mustajärvi. Tervetuloa. Kiitoksia. Me puhutaan tänään isänmaallisista asioista, ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, nimenomaan turvallisuuspolitiikasta, mutta aloitetaan pienellä testillä, että tunteeko pioneeri taisteluvälineitä. Mikäs tämä on? Pitää pikkusen päätellä, että ajankohtaisiin teemoihin liittyen, niin en usko, että tuossa kuitenkaan on mikään hävittäjän prototyyppi, mutta se voisi viitata tuonne rapakon taakse. Joo, siis tämä on hävittäjä, mutta mikä hävittäjä? Olisiko F-15? F-15, mikä se on koodinimi? Viittaa jotenkin ilmaherruuteen. Joo, koodinimi on Kotka, mutta tämä ei ole siis tavallinen hävittäjä, vaan tämä on ilmaherruushävittäjä. Ja niin kuin Yle kertoo ja ymmärtääkseni myös puolustusministeri siellä valiokunnassa, niin tätä ei ole koskaan pudotettu taistelutilanteessa. No nyt se tipahti, mutta ei tämäkään ollut taistelutilanne. Mutta tämän viikon uutinenhan on se, että näitä F-15-hävittäjiä tulee touko-kesäkuussa Suomeen, osasto Oregonista, kansalliskaartista ja harjoittelemaan suomalaisten kanssa. Näin laajalla, isolla joukolla amerikkalaishävittäjiä ei ole ollut taisteluharjoituksissa Suomessa ennen. Tämä uutinen oli nähtävästi myös puolustusvaliokunnassa yllätys. Kyllä se oli, että näin jälkikäteen puolustusvaliokunnan puheenjohtaja Kanerva on sanonut, että hänellä oli vihja tai tietoa asiasta, mutta valtaosalla valiokunnan jäsenistä niin tämä tieto oli kyllä täysi yllätys. No, miksi se on näin? Oletteko te ihan sivuraiteella? Teidänhän pitäisi kuitenkin korkeimman valtioelimen puolustusasioita seuraava valiokunta. Kyllähän teidän pitäisi tietää, milloin maahan tulee ulkovaltojen hävittäjiä. No ensinnäkin puolustusvoimain kansainvälinen yhteistyö on tavattoman laaja, kymmeniä harjoituksia vuodessa, erilaisia sopimuksia, se, että mitä on parhaillaan menossa, mitä on tulossa, niin jo sen päivittäminen on lujan työn takana ja vielä kovempi se työ on silloin, kun tietoa saa niin kuin nyhtämällä, eikä aina silloinkaan. Niin, eli se pitää nyhtää. Teillä ei ole mitään harjoituslistaa, te ette tiedä, mitä vuoden aikana tapahtuu. Osasta me saadaan kyllä tietoa, mutta sitten se, että milloin tulee niin kuin poliitikkojen arviointi mukaan, niin kuin minun mielestä tässä laivueen vierailusta toukokuussa, niin totta kai se on poliittisesti merkittävä asia ja meillä kiinnostaa se, että miten tämmöinen on noussut jaloilleen. Ja siihen me ei kyllä saatu tiistain puolustusvaliokunnan kokouksessa mitään vastauksia. No, sä oot itse tehnyt kirjallisen kysymyksen, että kenen aloitteesta ja milloin tämä vierailu on tehty. Se kysymys on sisällä. Siihen yhtyy myös puolustusvaliokunnan varapuheenjohtaja Mika Kari. Näki sen aiheellisena. Eilen sä kysyit sitä suullisesti tuolla kyselytunnilla. Paikalla ei ollut Niinistö, mutta oli Soini, joka ei oikein voinut siihen vastata. Miksi se on tärkeää tietää, kuka kutsui ja kenen aloitteesta tämä syntyi? No jos katsotaan esimerkiksi, miten jännite on noussut Itämeren alueella, sotilaallinen aktiivisuus, kansainvälinen ilmapiiri on kiristynyt, niin totta kai se, että tämmöinen laivuevierailu tehdään Suomeen ja siinä on useampi maa yli rajojen tapahtuvassa harjoittelussa mukana, niin onhan se historiassa ensimmäinen kerta. Ja se on tietynlainen avaus sitten ja silloin poliitikkojen pitää miettiä, että miten tämä tilanne näyttäytyy eri osapuolille. Mutta niin kuin kyselytunnilla entinen puolustusministeri Haglund sanoi, että se on niin kuin raportoitu, että roska-auto kävi taas tuolla meidän kadulla, että tämä on jo niin tavanomaista, että mikä tässä nyt on niin erikoista? Näinhän se aina markkinoi, että esimerkiksi Islannin ilmatilan valvontaoperaatio, jossa Suomella oli omanlaisensa rajoitettu rooli, sitä sanottiin, että siinä ei ole mitään uutta. Samoin MRin harjoitukset. Tämä aina sanotaan, että ei ole mitään muuta, mutta jos tämä on tavanomaista harjoittelua ja siinä ei ole mitään uutta ja yllättävää, minkä takia on niin tavattoman vaikea antaa tietoa? No, mennään näihin harjoituksiin, MRiin ja muihin vielä, mutta sä haluat siis tietää kenen aloitteesta. Sä oot tehnyt myös omia selvityksiä. Onko sulle nyt selvinnyt, että jo ennen kuin ministeri on vastannut sulle? No itse asiassa minulla on kohtuun varma tieto, että aloite tuli Yhdysvalloista. Eli Yhdysvallat kutsui itsensä Suomeen. Ja halusivat tulla tänne harjoittelemaan. Kyllä. Ja Suomi sanoi, että olkaapa hyvä. Näin on, että valitettavasti tämä on mennyt siihen tilanteeseen, että molemmin puolin nyt näytetään voimaa ja minusta Suomen pitää olla äärimmäisen varovainen siinä, että mihin tämmöisiin operaatioihin se lähtee mukaan. Olisiko nyt niin, että jos venäläisetkin sanoisivat, että me tultaisiin pienellä osastolla piipahtaa, niin
Olisiko meillä kenttä auki? Kun tilanne on näinkin, mulla on semmoinen muistikuva, että joskus maailmassa Rissalassa on käynyt jotakin venäläissotilaskoneita. Se oli vanhan maailman aika. Se oli varmaan vanhan maailman aika, mutta minusta olisi parempi, että jos tilanne on näinkin kireä, mitä se tällä hetkellä on Euroopassa, niin minusta olisi kaikista paras tilanne, että jos ei sotilaskoneita vierailisi vähän aikaa ollenkaan. Niin, korkeintaan sotilassoittokunta, jos joku nyt otetaan. Niin sä sanoit tuossa, ja sehän on näkynyt viime vuosina, että tavallaan puolustusvaliokuntakin joutuu aina tapahtuneen tosiasian edeen. Että kun Hornetit meni Baltiaan, niin se tuli vähän niin kuin yllätyksenä. Tämä Ämäristä nousi hirvittävä älämölö. Islannista vatvottiin kaksilla vaalikausilla eduskunnasta, mitä on tapahtunut. Onko tämä vähän niin kuin maan tapa, että hivutetaan ja sitten pannaan niin kuin tapahtuneen tosiasia eteen? Mistä tässä on kyse? Suomalainen upseerikunta on äärimmäisen osaavaa, taitavaa. He ovat ammattiväkeä ja senpä takia pitää olla tässäkin talossa niin kuin varuillaan sen suhteen, että kuka vie ja mihin suuntaan. Ja me saatiin kyllä puolustusvaliokunnassakin kesäkuussa aika konkreettinen esimerkki siitä, että kuinka meidät laitetaan juuri näin tapahtuneiden tosiasioiden eteen. Meillä oli valiokunnassa puolustusvoiman komentaja Lindberg kertomassa, kuinka venäläisten sotilaskoneiden lennot ovat 2 vuoden aikana 2012-2014 kolminkertaistuneet. No samassa selonteossa hän sanoi, että ilmatilaloukkaukset eivät kuitenkaan ole lisääntyneet, vaikka lennot ovat kolminkertaistuneet. Ja se oli meille salaista tietoa valiokunnassa. Sitä ei olisi me emme saaneet kertoa sitä eteenpäin. Aivan. No kuitenkin muutama päivä, niin puolustusvoiman komentaja iltapäivälehdessä aukeaman kokoisessa jutussa kertoi kaikki ne asiat, mitä oli kertonut aiemmin valiokunnassa salaisena. Eli tämä kertoo sen, että upseerikunnalla on mahdollisuus ottaa niin kuin tiedotusvälineessäkin etulyönti, ja silloin poliitikot tulevat aina jäljessä. No, tämä on tietysti aika kiinnostava salaliittoteoria. Kuka sitten oikeastaan linjaa suomalaista turvallisuuspolitiikkaa, jos näyttää siltä, että kenraaleilla tai puolustusvoimilla tai sotilailla on tässä aloite? No kyllä, minun arvio on se, että tämmöinen hitaasti hivuttamalla kohti NATO-jäsenyyttä mennään. Tässä on tapahtunut näitä avauksia niin paljon, ja meillähän on esimerkiksi NATO-isäntämaan sopimus, jonka käsittely eduskunnassa oli aivan ala-arvoista. Me vaadimme sitä, että eduskunta voi käsitellä se asianmukaisesti, ja se eduskuntakäsittely oli kuten lupauksista huolimatta sitä, että meidän työhuoneen pöydälle yhtenä aamuna oli ilmestynyt englanninkielinen versio siitä isäntämaan sopimuksesta, ja aika lailla kuvaavaa on, että ensimmäisenä sen englanninkielisen version sopimuksesta suomensi kansalaisjärjestöt. Eli kyllä paljon tapahtuu asioita tänäkin keväänä, valtavan paljon, ja jos ei saada tietoa, niin jokuhan sitä venettä kuljettaa eteenpäin. Ja niin kuin sanoin, niin upseerikunta on taitava, osaavat asiansa, ovat äärimmäisen taitavia lobbaajia, ja esimerkiksi kokoomus ja myöskin RKP:n suunnasta on avoimesti sanottu se, että he kannattavat NATO-jäseniä. Eilen tuolla kyselytunnilla kiinnitin huomiota, kun kysyit, että amerikkalainen lento-osasto on tulossa Rissalaan, niin sieltä salin oikealta puolelta kuului välihuuto, että no vihdoinkin. He kyllä näyttivät olevan tyytyväisiä, niin, eivätkä peittele sitä. Kyllä. No miksi tämmöinen hivuttautuminen ja jos ei nyt suoranainen salailu, niin mikä on se perimmäinen syy? Miksi ollaan näin, mennään tällä lailla, tällä menetelmällä eteenpäin? Onko siinä taustalla Venäjän pelko? No varmaan on, ja nyt voidaan sitten, varmaan osa on arvioinut näin, että nyt jos koskaan voidaan tehdä nämä liikut liittyen Ukraina-tilanteeseen, ja kyllähän niin kuin Suomessakin ilmapiiri on myrkyttynyt ja myrkytetty, ja suoranaista tämmöistä russofobiaa voi nähdä, Venäjällä pelottelua. Minä olen sen suhteen realisti, tunnen kyllä Suomen lähihistoriaa aivan riittävän hyvin ja olen ikäni asunut semmoisella alueella itärajan pinnassa, jossa on nähty sitten, mitä sota saa aikaan sekä sotilaille että siviiliväestölle. Et sen suhteen minulla ei ole mitään naivismia, mutta kyllä minä olen kuitenkin vanhan koulukunnan miehiä, että meillä on 1300 kilometriä yhteistä rajaa Venäjän kanssa, ja venäläisetkin ovat tyytyväisiä siihen, jos he voivat jatkossa luottaa, että se raja pysyy rauhallisena eikä jännitteet kasvassa. Eli yksi motiivi voi olla tämä niin sanottu Venäjän pelko, mitä se tarkasti ottaen tarkoitetaan, mutta onko se sinun mielestä aiheellista? Pitääkö meidän pelätä Venäjää?
No en minä ymmärrä, että mitä Venäjä hyötyisi siitä. Että itse asiassa on ollut näin, jos katsotaan mitä on tapahtunut Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen, niin kyllä näin, että NATO ja Yhdysvallat on mennyt askel askeleelta lähemmäs Venäjän ydinalueita. Mutta Venäjän koneet on loukannut Suomen ilmatilaa, sapelia kalistellaan, uusia ilmatorjuntaohjuksia tuodaan, niin kuin tänään esimerkiksi Ilta-Sanomat kertoo. Eli kyllä Venäjäkin tuntuu toimivan. Toimii totta kai, ja kaikki merkittävät asevallat Itämeren alueella toimivat Murmanskin alueella. Venäläiset satsaavat sinne. Enemmän he kyllä katsovat pohjoisen kuin länteen. Pohjoisessa on se Venäjän intressi, mutta kyllähän se on sanottava, että ei venäläistenkään toiminta kaikilta osin ole ollut ollenkaan järkevää siinä mielessä, että he ovat antaneet eväitä niille, jotka haluavat näitä uhkakuvia ruokkia. Toivottavasti tämä nyt kuultiin Kremlissä täällä. Suomen puolustusvaliokunnan jäsen Markus Mustajärvi lähetti terveisiä. Okei. No minä haluan kyllä korostaa sitä, että minä olen reserviupseeri itsenäisen Suomen tasavallan armeijassa, en NATO enkä puna-armeijassa. Me ollaan molemmat, meillä on maanpuolustuskurssimerkki rinnassa. Tämä on hyvin isänmaallista porukkaa, mutta nämä hävittäjät, ne nyt tulee ensi kesänä, se lienee ihan selvä. Ne tulee siinä touko-kesäkuun vaihteessa. Eikö olisi aika jännä sattuma, jos ne olisi täällä lippujuhlapäivänä, niin saataisiin semmoinen yhteinen ylilento, jossa Suomen sinivalkoiset jokasaan hävittäjä Hornetit ja sitten nämä ilmaherruus F-15 Kotkat niin yhdessä lentäisivät ohi. No ehkä sitä ei tarvitse katsoa, että Suomessa niin lietsottaisiin maanpuolustushenkeä samalla tapaa kuin Super Bowlin loppuottelussa. Mutta esimerkiksi puolustusvaliokuntahan voisi tulla paikalle ja sillä podiumilla puolustusvoimien komentajan vieressä voisi pioneeri yliluutnantti Mustajärvi ottaa ylilennon vastaan. Eikö se yhtään se voi olla, että se jää näkemättä. Joo, no se voi tietysti olla, mutta sehän olisi niin kuin loistava 75-vuotisjuhla sille, kun viimeksi meillä oli suurvaltapohjaista sotilasyhteistyötä Suomella. Joo, meillä on siitä yhteistyötä kyllä niin kuin aika lailla karvaakin opetukset, että toivottavasti ne pysyy mielessä. Hyvä. Minä kiitän sinua vierailusta. Hyvää jatkoa. Kevät on vilkas siellä puolustusvaliokunnassa. Kiitoksia ja lennä hiljaa ja matalalla. Kiitos.